Ruuskosen Antti tässä morjesta. Eli normaalisti kun minä aamulla herään, niin minä otan aamupalaksi Formula 1 Sporttia. Ja lisäksi tietysti kaurapuuroa ja kahvia tietenkin siihen kyytipojaksi. Ja tietenkin joskus tulee myös käytettyä näitä normituotteita, Herbalife Formula 1 ja Formula 3 sekoitan joukkoon. Tietenkin joskus minä laitan siihen kyytipoikkaan banaania ja muita hedelmiä ja tehosekoittimella sitten sekoittelen, niin tulee semmosia sopivia kokonaisuutta. Ennen kuin minä en käyttänyt Herbalife-tuotteita, niin pelkästään kaurapuurolla ja kahvilla sitä mentiin. Ja tuntui, että tunnin parin päästä niin oli jo hirveä nälkä ja tuntui, että energiat loppui eikä jaksanut tehdä mitään. Ja piti niin sanottua uutta ruokaa tehdä ja jakso tehdä kunnolla sitten hommia. Eli 2,5 desilitraa maitoa. Siihen pistetään 2 mittalusikallista niin Formula 1 Sporttia. Korkki kiinni. Tiukka sekoitus. Sittenpä se on valmista ja tällä pötkii 2-3 tuntia eteenpäin hyvin ennen lounasta. Siitäpä se lähtee.